Jep, tän näköistä nyt täällä on sitten. Eli toi tietokone lähti toi tietokone tosta pois. Että täällä ei ole tietokonetta nyt enää tässä alueella. No toi tulostin nyt jäi tähän sitten. Sen saa siirtää tänne alle, noin, tonne alle vaan noin, niin se saada siellä. Niin. Tässä on mun uusi tietokone nurkka sitten. Eli tässä. Mun tietokone nurkka on mun uusi tuoli. Ja siinä on se tietokone nurkka. Sänky on sitten tuolla ylhäällä. Eli sänky on sitten siellä. Ja tästä sitten kiivetään sänkyyn sitten. Tänne ylös. Tänne sänkyyn sitten. Tämmöstä sitten. Eli tässä on sitten nukkumatilat ja ne kaikki sitten. Perkele, kun on jalkakin kipeä, niin saatanasti mun on tossa tullut rasitusvamma tohon oikeeseen jalkaan, että sitä ei voi astua hirveesti, että sekin on ollut pitkän aikaa kipeä. Se on pieni rasitusvamma. Ja taas nämä kiinni. Otin ton kolmijalan taas tohon käyttöön, että oottakaas hetki, kun mä pistän tähän toi kolmijalkaan. Noin. Nyt sitten voidaan vaikka kuvata tonne päin. Tulee hetki tämmöstä hämärää videoa, mutta kai se haittaa. Eli kävin tuossa Kuljunkartsussa tänään ja sieltä tarttu mukaan. Kävin kauppasakin saman ostaa limuja, niin sieltä tarttu mukaan tämmönen. Eli mikäs tää on? Tämmönen. Nintendo Wii tarttu sieltä matkaan sitten. Tehdään tonne undausboksausvideo sitten avataan ja katsotaan mitä täällä on täällä boksissa, että miten tää aukee. Mitäs tää nyt aukeis tähän sitten? Katsotaan miten tää aukee. Ei ollut kovin kallis konsoli. Ensimmäinen laatikko lähti sieltä. Ekan laatikon sisällöksessä on ohjeita. Sitten sporttipeli, 15 sporttipeliä löytyy. Joku, tämä on sitten se, mihin se ne pelit tarttuu varmasti kai. Joku, mikähän tääkin on. En tiedä sitten kaikki. Avataan seuraava, mikäs täältä löytyy. Täällä olisi tämmönen. Kaapeleita. Ja tässä on ohjain. Tämä on tyhjä. Eli sitten otetaan kakkoslaatikko. Kakkoslaatikossa on ohjeita. Sitten löytyy tämä paketista, kun avataan, niin se pelikonsoli. Noin, siinä on pelikonsoli. Sitten. Nintendo Wii pelikonsoli sitten on siinä.
kaukosäädin, tai mikä ohjain tää sitten onkaan. Tämä on se kuuluisa, millä sitten pelaillaan tällä ja tätä liikutetaan. Ja patterit on myöskin. Eli tämmönen ostos ja mä rupeen tässä niinku testailemaan pelikonsolia ja laitan tän videon tuleen tupeen tässä saman tien ja näihin kuviin ja näihin sunnuntain tunnelmiin täältä taas tähän.